Hei nyt, tänään mä olen Pori Kiriri luodolla tekemässä vähän vetoreeniä. Mä kuulostaa siltä, että se on alkanut hengästyttää, mutta ei ole vielä alkanut. Alkuun lämpää vasta menossa. Mä ajattelin, että pitää varmaan vähän tehdä jotain muuten kuin vaan meidän tasasta vauhtia eteenpäin. Niin olisi tämmönen järjestelmällinen sykkeiden nostatus auttaisi kroppaa niinku heräilemään ja valmistautumaan sunnuntai pitkikseen. Nyt on perjantai. Vähän jopa jännittää, että mitä tässä tulee. Mut 10x300 metriä vetoi jollakin reippaalla vauhdilla 3 minuutin kävelypalautuksella. Mut kiva kun täällä, tervetuloa mun seuraan tämän reissun ja katsotaan mitä tästä tulee. Eka menty. Tuntuu ihan perseeltä. En voi hyvin. Puolet menty. Ai kauhean, ihan liian lujaa. Ehkä tätä niinku helpottuu pikkuhiljaa koko ajan. En tiedä. Sitä varten täällä ollaan, että tulevaisuudessa ei helpottu. Mikä takia ihminen tekee itsellesi tätä? Mä niinku sattuu ja tuntuu pahalta, mutta sitten taas toisaalta samaan aikaan hirveen euforinen tunne. Yllättävän kiva. Kaksi jäljellä ja voin kertoa, että mua ei kiinnostaisi tehdä niitä kahtena. Ne on taas matkaa kotiin. Mennään nyt, kun mä en sillä lailla päätin. Hei, millä sun on vuosi lähtenyt käyntiin? Onks päässyt ulkoilemaan? Onks pysynyt terveen? Pysykö silmät ja sormet tollisen rakettien jäljiltä? Ja mitä plänejä sulla tällä vuodella? Jätä vähän kommentti. Yritän tehdä loppujuttelua, mutta GoPro ei pysy päällä 11 sekuntia pidempään. Eli siirrytään studiolle. Tosi kiva, kun olit mun seuran tämän vetoreeni ajan, joka nyt loppuu täällä mun studiossani näköjään, kun kamera vähän temppuilee, Amerikan vehkeet ja pakkanen ei ole tehty yhteensopivaksi. Mulla on alkanut vuosi tosi kivasti. Heti ekana päivänä mä kävin juoksemassa 1,5 maratonin, mikä tarkoittaa sitä, että mä oon viimeksi juossut niin pitkän matkan tyyliin viime vuoden toukokuussa karhun kierroksella. Eli aika lailla hieno fiilis tuli siitä ja tämän viikon sunnuntaille on suunnitelmissa heti seuraava pitkis Jarnon kanssa ja odotan sitä kanssa innolla. Millainen sun vuosi on lähtenyt? Kerro ihmeessä. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin nyt on oiva hetki painaa sitä namiskaa siinä alhaalla, koska asioita tulee tapahtumaan. Mä tuun juoksemaan, mä tuun liikkumaan, mä tuun kertoa niistä tarinoita. Ja mä toivon, että sä oot mukana tässä reissulla. Kiva, kun katsoit tämä video. Me nähdään taas ensi kerralla. Kiitos ja moi.